Oikein hyvää keskiviikkoa. Eilen oli kunnanhallituksen kohtuullisen pitkä kokous. Kesti 7 tuntia. Tässä lyhyt kokoustiedote siitä. Esityslistan hyväksymisen jälkeen käsiteltiin Kotapalon kaavoitussopimus, joka hyväksyttiin. Valtuustoaloitteeseen, joka koski kunnan yksityisteihin kohdistamien kunnossapito- ja investointimenojen seuranta ynnä muut jutut, niin menee tekniseen. Honkamaan kaavoitussopimus hyväksyttiin ja Honkamaan ja Kotapalon tuulivoiman yleiskaavojen laatia hyväksyttiin. Sitten todettiin valtuuston kokouksen 13. marraskuuta päätösten lainmukaisuus ja pannaan toimeen. Kunnanhallituksen tiedoksiantoasiat merkittiin tiedoksi ja myöskin valittiin Kotapalon tuulivoimahankkeeseen YVA-menettelyn ensimmäisen seurantaryhmään, joka on 8.12. henkilöt, eli Heli Tröök, Helena Halttu sekä viranhaltijat, jotka on VS-kunnanjohtaja, tekninen johtaja ja maankäyttöpäällikkö. Ja viranhaltijapäätöksetkin hyväksyttiin ja ajankohtaiset asiat käytiin läpi ja siellä onkin tulossa muun muassa vetyputkesta asukastilaisuuksia on tulossa ja uusien asukkaiden tilaisuus tulossa. Kaivosmineraaliverolain uudistus etenee ja siihen on pyritty vaikuttamaan muun muassa kansanedustajien kautta ja on tehty lausuntoa verojaostolle ynnä muuta. Lohijoki-tiimi on tehnyt oikaisuvaatimuksen sopimuksen irtisanomisesta, mikä oli edellisessä kunnanhallituksessa. Ja vammaisneuvostokin on kokoontunut, puheenjohtajaksi valittu Pirkko Kallanvaara ja valtuustoedustajaksi valittu Jonna Forsell. Yrittäjäjuhlakin on ollut. Sitten oli maaperätutkimukset merkittiin tiedoksi Hansarannan ja Rajakankaan osalta. Sitten oli Ylipanehallin tarveselvityshankesuunnitelma. Etenee valtuustoon ja esitetään hyväksyttäväksi. Talousarvio 26, taloussuunnitelma 2728 menee valtuuston hyväksyttäväksi. Siihen ei tehty muutoksia, mikä on siellä liitteenä. Sitten päätettiin vuoden 2026 kunnanhallituksen valtuuston kokousajat. Kuntastrategian toimenpiteiden arviointi hyväksyttiin. Sitten 26 vuonna vuokrattavien myytävien tonttihintojen vahvistaminen hyväksyttiin siltä osin, että energiaintensiivisten toimijoiden tonttitarpeet, niiden hinnoittelusta valtuusto määrittelee ne myöhemmin, eli palautettiin siltä osin valmisteluun se osa. Sitten oli itseoikaisu tämä hyvinvointialueen esitys toimitilojen jatkovuokrasopimuksen periaatteet. Hyväksyttiin itseoikaisu ja tehtiin samanlainen päätös sitten uudelleen seuraavassa pykälässä. Sitten oli Kemimaan kunnan tiedotuslehden toimittaminen, taittopaino- ja jakelukilpailutus. Ja kilpailutus on käyty ja hyväksyttiin tämä voittanut tarjous, eli MAC Media Oy. Toimii sitten ensi vuoden osalta tai seuraavan 2 vuoden ajan meidän tiedotuslehden toimittajana. Yhteisöpalvelu Kommu päätettiin hankkia. Onnellisuusrahastohanke jätettiin sitten. Katsotaan, että kuka saa onnellisuusrahastohankkeen Suomen kunnista. Työterveyshuollon sopimusten hinnantarkistus hyväksyttiin. Ja sitten oli määräaikaisen varhaiskasvatusyksiköiden johtajaviran perustaminen. Todettiin, että johtajavirkahan on perustettu ja tälle ei ole enää tarvetta. Ja erääntyneet saatavat lokakuun loppuun merkittiin tiedoksi. Sitten oli näitä aloitteita, eli Kemimaan kylien neuvoston esitys käynnistää Kivalon ja Penikoiden alueen jatkokehittäminen. Osana kunnan matkailustrategiaa hyväksyttiin se selvitys, menee valtuustoon vielä. Samaten City Spotting lähimatkailun käyttöönotto Keminmaassa, hyväksyttiin selvitys ja menee valtuustoon vielä. Sitten oli näitä edellisen valtuuston aloitteita, eli Kivalontien pyörätien kunnostaminen ja sen jatkaminen Hyypiönkylälle asti. Tekninen pääsee tämän selvittämään. Sitten on kustannusvaikutusten selvittäminen, mitkä perusteet muutoksille. Kunnanhallitus pyytää Lapin hyvinvointialueelta tähän lausuntoa, että mitä he tähän sitten lausuvatkaan. Katsotaan, miten asia etenee siellä päässä. Sitten oli Keminmaan kunnan kesätyösetelin päivittäminen vuodelle 26 ja se tulee hallintoon selvitettäväksi.
Sitten oli Kallijärven kunnostaminen ja elvyttäminen, jo 3. samanlainen hanke, niin menee tekniseen. Varmaan valmistelevat kaikki samaan aikaan. Talousarvion 25 investointiosan muuttaminen, eli siellä antolainoista ja ottolainoista sieltä poistetaan 2 miljoonaa, että saadaan sitten talousarvio oikean mallin. Itseoikaisu Tonttivaara Rajakankaalta, se poistettiin se päätös, eli se hyväksyttiin tuo itseoikaisu. Sitten Tonttivaraukset Rajakankaalta, että hyväksyttiin, mutta ne hinnat sitten päättää valtuusto. Kuten oli tuossa tonttien hinnoittelukohdassa, niin hinnat tulee sen mukaisesti sitten. Sitten oli Mikko Mustapirtin eropyyntö luottamustehtävistä tarkastuslautakunnan jäsenyydestä ja tänään on saatu myös tietoa, että eroaa myös varajäsenyydestä, että valtuusto pääsee sitten tämän käsittelemään. Tässä oikeastaan lyhyesti 7 tunnin kokous. Mikäli heräsi mielenkiintoa, lisätietoa kunnanjohtajalta, minulta tai kunnanhallituksen puheenjohtajalta ja pöytäkirjasta. Kiitos. Moi moi.